Hirvi. Hampaton läski. Ajattelee testalla, että tällaista en makkaraa. Tämä on Mansheko Sörkakka. Ja lihapitoisuus 72%. No, avathanpa sieltä pukettia ja otetaan kyrsä esiin. Hyvä on kyllä tuoksu. Vähän normaalia tummempaa. Kokeillaan sen maku. Vähän oikein herkullista. Pieni potkukin tuolta tulee. Joo. Joskus tuota sen syörkakan maun maistaa. Voi että. On kyllä mitä parhaimpia makkaroita, mitä on syönyt. 4,5/5. Iso broidi mulle lähetti vähän fennovoimakamaa. Suosittelen käymään Lidlistä hakemassa. Oli tarjouksessa nyt niin kuin siinä on ne makkaraviikot. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni Donkey Kong. Oikein hyvää päivää kaikille. Se on morjes.